Minä olin moottorimatruusi ja palvelin pääkoneessa numero 4, jolloin siinä 7:30 aikaa kuului aika mahtava jyräys taikka ääni konehuoneen äänien lävitse. Konemestari Pajunen näytti sormellansa, että menkää katsomaan. Mä kiipesin noin 5 metriä metalliportaita ylös ja näin, että Ilmarisen märssytorni oli noin 30 asteen kulmassa. Ja tajunta oli selvä, Ilmarinen on uppoamaisillaan ja uppaaminen kesti muistaakseni 8 minuuttia. Mä ilmoitin konemestarille Pajuselle, että Ilmarinen uppoaa. Hän kiipesi kuin orava nopeasti metalliportaat ylös ja tuli alas ja sanoi, että Ilmarinen on juuri katoamassa näköpiiristä. Se oli järkyttävä 7:30 syyskuussa 1941. Isäni oli puolustuslaitoksen palveluksessa ja kun minut laivastossa komennettiin merisotakouluun, ja siellä työnnettiin Pikku Kalunan poikaset tuohon ja minä hyvin turhamaisesti ajattelin silloin, mutta hyvin vakavamielisesti, että upseeriura on minun elämäntehtävä. Mutta kun mä pääsin merisotakoulusta, niin siviiliin päästyäni kaupungin kaunein tyttö vietteli minut Turun työväen teatteriin. Ja siellä johtaja Hämeenranta vihjaili, että mulla on tilaisuus heti jäädä näytelmän silmästä harjoituksiin. Ja siitä alkoi näyttelijäura. Hei. Ai jaa. No mitä toin sitä? Anna olla nyt mun vaan. Mikä sul nyt on? Onko se hiukan huono omatunto nyt vai? Mitä, onko täällä käynyt vierain vai? Ai niin, Margit kävi aamupäivällä. Me juteltiin kaikenlaista ja sit me juotiin teet. Mitä, mistä alkaa toi? Margit on ruvennut polttaa noin tupakoi, hä? Hassu, Margit on aina polttanut tupakkia. Se on pirkit, kun ei polta, siinä se. Ruoka on pöydässä. Mitä mä sun ruistas? Mä taidan aavistaa, mitä peliä sä oikein pelaat mun selkäni takaa, mitä? Älä nyt viitti. Mikä toikin tossa, mikä toi pinni tossa on? Oi kato, kun hyvä, että sä löysit, kun mä olen koko aamupäivän hakenut tätä pinniä. Oletko sä hakenut tätä pinniä vai? Tässä se nyt on. Nyt sä joudut kiipelissä kuule. Sä taisit suorittaa semmoista pientä voimistelua tuossa matolla. Mitä? Miten sä oikein ajat takkajalkariin? Sä suoritit semmoista aamupäivän nakuilua siellä. Joku ohutviiksinen tyyppi tietysti. Te taisit oikein hieroa tommotis toisianne vai oikein vai kui niin? Mitä sä meinaat nyt oikein, Jalmari? Sitä mä meinaan, että koht kun mä olen lähtenyt ja aamukahvipaikkani on tosaan jäähtynyt, niin te konttaatte tonne matolle. Sä aukaset siinä aamutakis oikein tommotis ja äijä vanuttelee henskelee tästä hämmöttis, näin. Mitä sä meinaat oikein, Kyllä tein Jalmari? mahto hihitys riittää, siinä äijä potki kengät jalpostas pois tommotis noin ja sä tosa noin sillä aikaa. Ja sit vielä halaillaankin tietynkin sen päälle. Ja imetään kaiken lisää tommottis. Kyllä mä nää temput tiedän kuule. Ja kaikki tää tapahtuu mun selkäri takana. Mitään välitetä, vaikka naapuri kuulis. Mitä täältä? Kaiken maailman hirnuntaa. Tohon vaan heitetään itsensä matolle, vaan kellahdetaan tommottis noin. Armas siellä, niin armas täällä. Oho, korva. Niin. Jalmari, tuu nyt pois sieltä permannolta, sä saat villakoiria. Anna olla mun koirani. Kyllä tää on kans äijäraata toimistossa ja täällä vaan tämmötis ja tommottis sitten tosa. Tohon kerran vielä ja 5 kertaa vielä sama hintas. Oliko sun rankka päivä konttorissa? No ei se mitään hauskaa tietysti ollut. Onko mei kulassi taas?
Anna olla nyt vaan, on se parempaa kuin nuo veriplätyt. Mitä on tuo piimä varmasti kylmä ja... Missä Alatuopio? Tai en mä syö mitään. Voitko puhdistaa pyrystä vähäksi? No ei te. Se oli mulle semmoinen ylpeyden aihe. Silloin minä ajattelin, että nyt mainostelevisio on ajatellut jotain ja on päättänyt hankkia minut siihen. Ja se kuitenkin lämmitti mun sydäntä aivan tavattomasti, koska se oli hyvin mielenkiintoista tutustua Pertti Reposeen ja sitten näihin tunnettuihin näyttelyihin. Se oli, kyllä mä voin sanoa, että se oli hyvin mahtavaa aikaa päähän, sydämeen, jalkoihin, koko ihmiseen. No niin, hyvät katsojat, älkää uskoko kaikkea, mitä tässä ohjelmassa näette tai kuulette. Tämä ohjelma, tämä on ennakolta, tämä on katseltu ja tämä on turvallisesti sensuroitu. Tervetuloa kuitenkin tähän tutuksi tulleen sen valehtelijoiden klubin täysistuntoon, joka tulla tupsahtaa kuvaruutuihin ne ties, monennettako kertaa. Ja siellä olohuoneessa te voitte siirtää sohvat vähän lähemmäksi. Noin, ei nyt sentään, älkää tulko ihan ruutuun, mutta samalla te voitte kyllä pyyhkiä oman ruutunne siinä samalla pölystä pois. No niin, täällä ovat sitten studiossa, täällä ovat meidän perusjäsenemme, täällä on Kalle, Risto, Faarao ja Sakari. Taikka sanomme ajan voittamiseksi, sanomme vaan tervetuloa. Vetoava muistihirviö, joka myöskin alkoi jollakin tavalla, hän sanoi, että hän luottaa minuun ja se oli minulle sellainen sydänkysymys, koska Pertillä oli kynä hallussa ja paljon ideoita. Ja mä hyvin mielelläni imin näitä hänen ideoitaan. Ja tietysti olin potilaana hänen silmissään. Nimittäin hyvässä mielessä, että herkkänä ja vastaanottavaisena. Kaikissa TV-kilpailuissa tarvitaan siis myöskin tuoli ja myöskin taikka niin kuin me tarvitsemme, taikka me haluamme kaikki teerin, me haluamme sihteerin. Tervetuloa, viehtävä sihteeri. Ja ilman sihteeriä ei olisi päivääkään ilman elämää. Mutta nyt ohjaaja. Tässä vaiheessa me voisimme antaa sananen ohjelman kustantajalle. Me hoidamme täällä tätä Teerin peliä vähän. Siis Teerin kanssa katselemme näitä asioita. Jos palattaisiin siis tuohon kun kilpailijat saavat ottaa. Niin sinä kaivat sitten esille täältä jaloistasi. Ja minä otan nämä tunnistettavat tavarat täältä. Ja otetaan ensin tää nuija tästä. Tänne. Se oli omaa tekstiä ja mun täytyy sanoa, että niin kuin hetkellisesti niin mä eräällä tavalla luottamuksellisesti rakastuin heihin. Ja tuli sellainen miehinen turvamaisuus lähettää salaperäisiä viestejä omista tuntemuksistani ja pikkusen korostaakin niitä. Joka tapauksessa suurella sydämellä minä rakastuin heihin noin privaattimielessä. Tästä Maria Korhonen ei voi olla vihainen. Silti mä yritin olla hyvä isä kotona, mutta työmaan rakkaus on semmoista, että se on kuitenkin tunnustettava, että kaikki vaikuttivat omalla tavallaan sydämen yhteen lokeroon. Me vaan rakastelemme ja muistelemme
rakastan yhtä sihteeriä. Terävät kynnet. Ja muistelen rakkaudella toista. Oi teerit, jouluja teillekin, missä lienettekin. Mutta eikö sunkin pitänyt mennä mummolaan Joensuuhun? Piti, no. Niin se minä jään taas tänne yksin ja sammun kuusen kynttilöiden kanssa. Taikka jään katsomaan, kun kynttilät sammuvat tummaan hiipuvaan yöhön, missä vain pukit vaeltavat. Ja kyllä mä seuraan televisiota ja maikkaria kovasti, koska se on aikoinaan avannut oven minulle, niin mulla puolesta on sydämen ovet auki mainostelevisioon.